sille. Sieltä tullaan, sieltä tullaan. Ei sentään. Siinä ei mitenkään auto pätki. Tää oli sittenkin harjoitus kierros. Myös Mä tullaan täysiä. Se on silloin hyvää. Ja mä tulin täysiä ja oli aika hyvä. Aika hyvin oli taas tämäkin tästä lähti. Oli. Just niin pysähti siihen. Kyllä, ei mennyt metsään asti. Se on totta. Täysillä tultiin sieltä. Ja se on tosiaan todella huonoa. Mitä se tuntuu olla siellä sisällä? Mulla aikaisemmin puhuttu, että se on vähän niin kuin pesukoneessa olisi. Pitääkö se edelleen paikka? No kyllä mä edelleenkin yhdyn siihen pesukoneen ideaan. Että sinne heitetään pehkolla lupeen pesukoneeseen ja annetaan mennä. Se on ihan totta. Ja kyllä toi on niin uuden näköinen, että mä luulen, että sen äidille pitää parikin lyöntiä välistä. Ja varmaan sullakin siellä kyydissä ja meillä kaikilla, että se varmaan jätti välistä pari lyöntiä. Kyllä se niin uuden näköistä touhua on.